Hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Vittu on nimittäin iänpainensa jo uomusta varma on. Nyt on emällä nimittäin se on kurkku turvannut vielä enemmän. Tuasi ottuu huomenna lähtemään lääkärinä, mutta sillä on se kun se pääsee työterveyslääkärinä, se pääsee suoraan. Ne ei tarvi jonotella, niin joku vitun kuppa, vittu jos minun tullaan vielä, niin ei saatana. Se on se vuora aina kun on. Minä tiedän, että minä eppelitä mulla on ollut samaa, mutta mulla on lievempänä niin kuin emänellä, että sillä tuntuu jyllevä joku. Mutta anginata, sillä ei niinku anginata, kun ne soitti tänne, ei sitä mielusta ole löytynyt, mutta sillä on peettit ja muuta. Ja tulehdusarvot on koholla, mutta se ei ole ainakaan semmoinen angina, mikä löytyy niillä testeillä. Tai onko se sitten virusperäinen? No en minä tiedä, niin sitä vittu olkoonpa mikä on, mutta huomenna ne tutkii sitä vissiin lisää. Tässä on muuten legendaariset liput. Eilen laitan tuonne nettikirppikselle myyntti, niin no nyt tähän mennessä on 16 euroa jo huutanneet näistä. Elikkä siinä on Allwin lippu, helvetin iso lippu tuollaisella narulla sop, ja tuossa on Fitchin. Fitchin siiderilippu. Tuommoiset löytyy, eli minähän arvasin, että nämä mennään heti, kun nähdään joku amis laittaa seinälleen, niin bisnekset jatkuu. Kohta pitää tästä lähteä käymään koirapuistossa koiria käyttäen ja sitten lähdetään tuossa bisneskierrokselle käymään kirpputurille viimeisessä tuossa uutta tavarata ja joka päivä joutuu silti käymään sillä kun pitää aina siivota sitä pöyttä ja vittu kun ne sotkoo saatana kun ne vittu levittelee ne päin vittua aina nää pöydässä ne vehket niin sitä joutuu puhtana pitämään ja näin niin käydä kahtomassa ne jää kahta että onko tullut raholisse ja Semmosilla me aloitamme päivän. Tuotahan on kyseessä kanssa kameran tätä merkkiä, niin voi ottaa arvona. Minä voin antaa muutaman vaihtoehdon. Onko tämä Nikoni, onko tämä Sony, Olympus vai sitten tuo Canon. Mikä semmonen hyvä juttu on ainakin tässä kamerassa nyt, niin on semmonen, että iän homma. Iän, niin minähän joudun GoProssa, niin sitä helvetin iäntä niinku joka kerta kun editoppi videota niin piti iäniä niin aina pitää niinku GoProssa piti kun ei sitten kun ei sitä mikki hajoo sitä niin enkä jaksa sitä uutta niin se aina piti nostaa niitä iäniä editoissa sitten ne unohtui välillä ja sitten ei kuulunut ja kyllä se läheltä mutta aina kun kamera pikkusenkin kaavempana niin ne iänet ei ollut niin hyvät siinä. Mutta tässä on heti suoraan niinku eilenkin rupesin niin vittu iän, että editointivaiheessa oikein sääkähin, kun se ensimmäinen pätkä oli eilen sitä kännykkää ja siitä kun se hyppäsi siihen kameran, niin vittu ne iänet hyppäsi vittu kattoon, niin se on nyt hyvä, että ei tarvi niitä iäniä vittu jatkuvaa aina noustella ja näin pois. Tiedähän sitä hurjan lauman kanssa mennään. Hirveä jengi. Tässä se on pikku koulumminen ollut, kun näitä on nyt 300 kun käyttää, niin nyt se alkaa pikkuhiljaa niinku sujuu, mutta minä sanon, että alussa saatana, kun siinä on se, että yksi lähtee toiseen suuntaan, yksi lähtee välillä taaksepäin ja ties minne vittu sinkoilla, niin ei helvetti, että mennäs pallo hermo aina. Vittu, kun ihan raavasti pysähyttää nyt tähän, kun alkaa sekkoilu, niin nyt ruvetaan tässä vähän miettimään, että no elää nyt perkele sen persettä mä haistelen maa. Oot sinä saatana semmonen gangster. Alahan mennä nyt siitä. Toisen persettä mä haistelen maa kesken kaiken. Niin tuolla puolella on tuo toinen puoli on tässä tarkoitettu isolle koirille. Ja tämä on niinku pienemmille. Niin vittu ne viepi aina tuonne niitä saatana räklänpaskan kokoisia koiria tuonne iso aettaakseen. Sitten pitää näihin kanssa tulla tähän pikkuhäkkiin. Vittu, semmosia rääkän paskan kokoisia puudeleita tuolla, niin ei pomelalta kehtoo sinne viiä. Sehän se vittu aamu palaa tommosen puudelin perkele. Ja sitähän on kysytty nyt, että mitä minä on niitä, kun lakko mennö eri paikat perjantaina, niin minusta sillä päivällä tai muutamalla tunnilla ei oo mitään hyötyä, että ne pitäis pitempi aikasti laittaa lakko.
kaikki kiinni viikos ainakin. Niin sitten niillä saattaisi olla vaikutuksia, että nehän herrat naaraavaa, jos niitä pidetään päivä tai muutamia tunteja paikkoja kiinni, niin eihän niillä ole mitään vaikutusta. Mutta sitten kun seisaisi tuossa niinku viikos, kaikki ruoan jakelu kaikki, niin kyllä se sitten ruppeni herroltakin hymy hyytymään. No niin, nyt katsotaan tiedä, että mitenkä se syömishomma mennyt. Vielä sitä ootta selästä. No niin. Joo, lähettäpäs nyt liikenteeseen. Käyvät tankilla, tosiaan joku huomasi jo, että bensa on vähissä, mutta bensa ei ole kyllä tästä vielä loppunut, että minä aina vitosella tai kympillä on tankannut, niin mä oppilin kulukkoa pelkillä höyryllä. Höyryllä ei ole kerrittäkään loppunut, vaikka tuo vitun viisari tuolla tapissa monesti on. Niin. Niitähän minun piti sanoa, kun just sitä parkkisakoista kun eilen tuli, niin ei sinne mitään työtä, hän ne nekki tekee, mutta niinku minusta pitäisi niinku tietyssä jutussa, tietyssä tilanteessa niin joku raja olla. Just esimerkiksi tuollaiset apteekin edustat, lääkärien pihat, sairaaloiden pihat, tuommoiset, että vittu kun niinku sitten sekin, jos muuttaa, vaikka niin se saattavat semmoisakin sakot, että joku on muuttamassa muuttoa tekemisen rappukätevä eesäkin tulla sakko, saatana. Että, niin, joku raja pitäisi olla siinä, että missä tilanteessa. Tuntuu, että ainakin tiellä on kyllä, että jos tuo kiekko unohtuu yhden kerran, niin vittu saman tien on lappu ikkunassa, että ne kyllä hyökkii. Minä monesti ihmetellyt, että mistä helvetistä ne aina löytääkin just. Tien siihen, että missä on. Mulla on kerran, kun olin muuttohommissa, niin saatana, lappuliisa on. Silloin ei tosin kirjoittanut, kun minä tulin sitä ulos ja sanoin, että mitäs vittua nää oikein tiet, ukkoni. Näistä siihen, että kyllä lappua saatana laita, että tässä muutetaan nyt. Jotta se siinä selitti, mutta ei se sitä sakkoa sitten antanut. Mutta jos silmä olisi välttänyt ja ei olisi tullut, niin lappu, no siinä lapuun se olisi jättänyt. Semmosia ne nämä lappuliisat on. Sitten lähdetään tästä ensimmäisenä kirpputorille ja apteekissa pitää päästä puranata hakemassa emäälle. Ja ratsastushousua. Tätä löytyy kyllä, vaikka minkälaköistä naisten paitoja löytyy. Ja siinä on B-patsi. 2 €. Se on avaamaton nuo tuolta sisältä, nuo on kuorissa vielä. Siinä on pillupoliisin valo 2 €. Tsippopensso 1 €. Tyhjiä levyjä, laseja. 50 senttiä tämmösiä sitä, jos sitä voi ottaa tämmöstä hörppyä näin. Noin. Siinä löytyy lasten luistimia löytyy. Sitten siinä on hyvä kuntoinen pilottitakki. Siitä jollekin amikselle kuule pilottitakki. Sitten tuossa katsokkepa. Mä otan lisseen asti. Nämä on sitten ihan uusia nämä lasti. 6 € tuommoinen laatikollinen asti. Ei paha. Tämän päivän sallo oli mikä tuli tuolta niin 32 €. Oli mennyt eilen. Se heti on mennyt se kelaa ja kaikkea muuta. Pienempi grässi. Ja mulla tuota tavarata on lisseä vielä, että minä suurin piirtein alkaa tietämään, että mihinkä hintoihin mitäkin voi myyä tuolla, että naisten kenkiä, nyt on noita naisten korkokenkiä 4 € ja vituu vähän pietty ja hyvää kuntoisia laitan tuohon, niin ne on ehkä se niihin hinta ainakin mennä. Eipä sitä voi vanhalla tavaralla liikkokka pyyttö. No niin. Siinä on puranata ja sitten ostin vittu kuumen mittari.
Sekki hävis kun pieru saharra. Varmaan koirat syöne saata. Digitaalinen vittu reikä. Joo, ja seuraavassa minäkään Lidlissä. Kaikkein maittoja jotta tuomusta. Tähän sinne tarvis leipää ja jotain tuomusta. Vielä on paskatokka. Vittu, paskatokka. Eipähän oo tullu ennen paskatokassa käyty. Joo, nyt on Lidlissä käyty ja maittoa tulostettua kahvia. Mehtämarja keitto, se on hyvä. Laittaa tuohon puuron sekkaan. Tai mustikkakeitto. Solilla käyty. Vähän kuin siinä ja siinä se olo, että... Vähän siinä ja siinä nyt on, että... Kyllä tekis mieli mennä tänne solille, mutta... Vähän on semmonen niinku vähän arvojen varaa. Vähän on semmoista tuntemusta, että kurvu semmoista pientä tuntemusta voisi olla, että onko nyt ihan täysillä pytyillä tuoska, mutta no en minä oo täysillä pytyillä pyrinyt ikinä, että ei sen puolelle, että aina on vähän viirannut musta piakopasta, mutta ihan tässähän sitä vaan porskutettaa sitä huolimatta menemmä. Ei tässä hätteä oo. Hättee oo kyllä. Kyllä ne tuntuu aina tulla aatosta tuijottamaan, kun kameran kanssa on. Niin on se nyt niin ihmeellinen asia perkele, kun on kamera käässä. Luulis jo nykyaikana olevan tuo kamera ja kännykkä ja sun muut, niin sen verran yllenen laite käässä, että joka saatana aatosta aina silmät mollolla kahtuu, että herra jumala vittu, sulla on kamera käässä. Sitä pitää sitä ihmetellä, että kamera on kädessä ja mies ei kun kuvaa. No, heikkat siinä. Parempi se ehkä tuo kamera on kädessä kuin että kyrpäkäänsä kulukis tuolla. Mulukku kädessä aina kulukis tuolla, niin se saattaisi herättää enemmän ihmetystä. Niin ei jostain Volvosta tervehtivät. Taisi olla noita IPK:n poikia. IPK:n pojille terveisiä. Tässä on tämmönen Karjalan raani. Tämä on tämmönen myytymässä kanssa. Tämä on tämmönen... Mikä vitun peitto. Perkele! Vitun raanu saa. Niin. Tämä on tämmönen... Mikä vitun peitto. Tämä on mikä seinälle laitettu. En tiedä käyttäkö kukka tämmösiä ees saatana, mutta kyllä te ponaimmat joo, te ponaimmat ihmiset voi käyttää näitä ja tää kirpputorille tämä kivi, kyllä se mennö miehille tämä olisi hyvä kato, niin treffeillä naisten kanssa on, niin sanon, että vittu, mulla on Karjalan raanu. Kyllä minä jumpalle tuossa kohta lähen ja ensinkään jumpolla, sitten minä myyn ne liput tuossa 4 aikoihin, niistä tullaan sitten tämän päivän saldo on 48 € noista kirpputorin myynnistä ja tuomosta ja sen jälkeen minä rupen tekemään sitä videota. Joo, nyt salille ja tuikkasin tuossa Lissee Penso. Nythän sillä mittari nousee, ei vittu, tuollahan ajia helvettiin asti. Ihan helvetinmoiset ajut tullaan nyt kyllä tuolla. Tosiaan tuosta blokauksesta niin kyllä se kustaa on pienet 2 vuotta, kun on veivannut videota päivittää. Nyt mulla on pisimmät tavat niitä viikon ollut. Niin sanotte, että jos kuukkave, se menisi siihen kuukkave hommaan, niin monellahan se männöö siihen sitten. Ajaa mutta kuukkaus, niin sitten se saattaa jäädä hyvin helposti, jos niin pitkiä rupeaa, että kuukkaven taakoja. Ihan isommilla kravilla niin ei niillä tule, se on kuukauden välein suottaa tulla, jos tullut sitten ollenkaan. Että... Itse hajiin nyt vaihtelua vähän kameran vaihella, niin heti rupes kamera pysymään mukana.
Nyt on mukana aina, onhan mulla GoPro, mutta en mä ikinä mukaan ottanut ja näitä tapahtumia nyt vittu kuvannut, mitä minä touhua, mutta nyt kun uusi kamera, niin mitä tuli, niin onpa kamera mukana tuossa ja videolta pukkaa, saatana. Videolta tulee. Itse minä kyllä nautin vlogaamisesta, että se on sitä eri asia, sitä nautintoa häviäisi kokoulunna, niin nähän siinä sitä järkeä osata. Itse nautin kyllä tehdä videota ihmisille ja kuvata niitä päivän tapahtumia, mitä tässä nyt kaikkea tullut aina touhuttu. Rikele! Mutta eiköhän se tämä päivän lopetella tähän ja minä lähden jumpalle ja sen jälkeen minä menen kotiin ja ruppen kassalemaan tuossa päivävideota läjiä ja siinäpä sitä sitten on. Niin. Mä en näy siinä kuitenkin tovi vierähtää, kun se läjälle päivän pätkistä tuossa sopivan kokoisen pätkän ja kokonaisuuden.